Se on, se lähti pois. Ei tule. Niin on joo. Joo, siellä on jotain koneita tulossa. Se voi hyppäri myös. Ei, se vie iso alue. Sitten ne kävi hakemassa näitä lehtiä. Edustajat, mitkä täällä on. Laskee Suomen kamaraa. Vai ajakaan tässä yritetään. Laskee toi ja juuri. Pitkä lento takaa. Suomen maan kamaroilla. Ne menee tonne sitten tonne eteen. Tänne, no joo, kai tähän nähtää. Tänne joo, se on. Tää vaan. Niin. Siinä se on. Meneekö ne ohjaa? Kaikki piiloon nyt. Siinä se oli, enempää ei näytetä ihmisille.
Tässä laskeutuvat Suomen ilmavoimien ensimmäiset Hornet-hävittäjät Pirkkalaan. 9,5 tuntia kestänyt siirtolento St. Louisista Suomeen sujui hyvin. Kussakin koneessa oli kakkosohjaajana suomalaispilotti ja tehtävät jaettiin amerikkalaislentäjien kanssa puoliksi. Lento oli 9 tuntia 35 minuuttia ja meidät tankattiin 9 kertaa ja tankkikone tankattiin 2 kertaa. 6 tuntia lennosta suoritettiin täydessä pimeydessä. Ja matka meni ihan suunnitelmien mukaan. Lähtöä hiukan viivytti se, että Keflavekin varakentän sää oli huono ja odotettiin sen ennusteen paranemista. Ja heti kun paranemisen tuli, niin lähdettiin liikkeelle. Tarjoulu oli myöskin erinomainen. Meillä annettiin eväspaketti mukaan. 1 banaani ja 1 hampurilainen. Koneiden rullatessa kentälle tunnelma suomalaisvastaanottajien keskuudessa oli lähes riehakas ja koneet sekä lentäjät saivat osakseen ylistystä. Ensimmäinen tunnelma on se, että koneet näyttävät hienoilta ja oli mukava tavata näitä lentäjiä, jotka ovat yli 10 tunnin lennon suorittaneet ja totesin heille, että kunnioitan heidän ammattitaitoaan, mutta koneetkin olivat kyllä ihan hienot. Kaikkiaan Suomeen tulee 64 Hornetia, joista yksipaikkaiset koneet kootaan Suomessa. Hornetien myötä Suomen ilmavoimat siirtyy kokonaan uuteen aikakauteen. Me voimme katsoa tätä 2 sektorilta oikeastaan. Rauhanaikainen valvonnan lisäys on aivan merkittävä ja se kriisikynnyksen nosto todella näkyy ulos, signaloi meidän haluamme puolustaa Suomea parhaalla mahdollisella kalustolla.